Εμένα το ETS 100. Siirtyy 1-0 johtoon avaintekijä 23 Jarkko Lurro. Toisen puoliajan kolmannella lisäaika minuutilla.
Kaunas Santakolla siirtyy 4-0 johtoon ja maalin tekijä 8 Santeri Kuttu. Sunnuntai-iltapäivän ottelu FC Santa Claus Ops Akatemia päättyy kotijoukkueen voittoon numeroin 4-0. Yes, it was quite difficult game, good result 4-0, but we still have to continue and training scoring. We had a lot of chances to score, but we only made 4. But if we keep cheering our own half, it's okay. Now let's continue. Thank you.